No niin, tervetuloa ja moi kaikki. Tervetuloa tänne perjantai-illan kuumimman ohjelman, eli vihreän pelistriimin äärelle. Seuraavan tunnin aikana me vihreät poliitikot, joita tässä linjoilla on, vaihdetaan vapaalle ja rentoudutaan kevyen ja tuskin laitaan kilpailupenkisen verkkopelin äärelle. Ja te yleisössäkin olevat pääsette osallistumaan rientoon ja kannustamaan meitä kilpakumppaneita. Mä oon Veli Liikanen, vihreiden puoluesihteeri, vanha roolipelien, lautapelien, tietokonepelien ystävä ja ylipäätään innokas pelinörtti täältä kotikonttoristani Mikkelistä käsin. Ja heti kärkeen esitellään pelikumppanit kanssanne linjoilla ovat. Tadaa! Maria Ohisalo, vihreiden puheenjohtaja, sisäministeri ja passiivis-aktiivinen Nintendo-pelikeräilijä. Jes, moikka. Täällä on Jenni Pitkä Oulusta, vihreiden kansanedustaja. Mäkin on innokas piirustuspelien ystävä. Jes, ja moi. Mä oon Jaakko Stenhäl, vihreiden apulaispormestari täällä Tampereella ja myöskin pormestari ehdokas kuntavaaleissa 2021. Tällä hetkellä mä oon ennen kaikkea Nintendo Switch-pelien opettaja ja tutoroja. Mahtavaa nähdä. Ja aina oikein opettaa noita taitoja myös tuleville sukupolville. Joo, näin on. Eli meillä on just hyvä porukka koossa perjantai-ilta hippeimmillään tässä. Ja meillä on varmaan kaikilla nyt takana tämmöinen etäpalaverien, Teamsien, Pinttien täyttämä viikko. Joten kiva, että päästään näin vähän vaihtamaan vapaalle arjesta. No, valitettavasti ei nyt päästä kuitenkaan samalle sohvalle pelaamaan, mikä olisi tietysti optimaalista. Mutta etäyhteydellä tämäkin saadaan hoidettua. Ja joudutaan hoitamaan tässä tilanteessa. Onneksi tässä koronavuoden ajalle, koronavuoteen sopivia ja tällaisia etäilyverkkoseurapelejäkin maailmasta löytyy. Ja tänään ollaan pelaamassa yhtä sellaista, Drawful 2, joka on tämmöinen helppo ja hauska piirtelypeli, joka testaa meidän kaikkien taiteellista lahjakkuutta ja arvausten nokkeluutta. Ja nyt yritetään käydä siis pidemmättä puheita asiaan. Tässä pelissä on siis ideana se, että jokainen piirtää kuvan, josta muut sitten yrittää arvata, mitä se esittää. Nämä arvaukset ja kuvan aiheetkin voi olla aika absurdeja ja kummallisiakin, ja myös arvaamisessa siis kannattaa käyttää mielikuvitusta. Ja viimeiseksi esittelen vielä meidän tapahtuman taustapirun, eli Jokipin Mikon, joka on Vaasan vihreiden vaalipiirin toiminnanjohtaja ja innokas peliharrastaja itsekin. Mikko toimii tässä striimauksen teknisenä tuottajana ja lisäksi kommentoi peliä ja saattaa haastatellakin meitä pelaajia. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Terkkuja täältä Jalasjärven Kinolta, mistä mä striimaan paraikaa. Ja mä oon ollut äänenä monen viiden striimin taustalla, taustapiruna kirjaimellisesti, mutta nyt mä oon tässä vähän äänessäkin välillä. Mutta oikein mukava olla hostaamassa. Pelihän on Drawful 2, joka varmaan monelle katsojalle tuttu. Siinä piirretään ja arvataan englannin kielellä, että mitä siellä muut on piirtänyt. Ja hauskuus tulee siitä, kun sitä ei välttämättä tajuta, mitä muut on piirtänyt. Tässä on se mahdollisuus... Tai mitä itse piirtää. Nimenomaan. Ehkä. Nimenomaan. Sekin on, kyllä. Tuonne tulee kohta yläkulmaan semmoinen koodi. Te voitte mennä jo nyt selaimellaan omassa puhelimessa osoitteeseen jackbox.tv. Jackbox.tv. Ja se näkyy tuossa myös eventin tekstissä, jos ei saa selvää puheesta, mutta sinne tulee kohta koodi yläkulmaa, millä te saatte tulla itsekin äänestämään meidän kisailijoiden vastauksia, ja siitä tulee oma ulottuvuutensa tälle kisalle sitten siitä asiasta. Pidemmittä puheita, siellä on meillä Maria Vippinä, eli kisan johtajana. Katsotaan, lähteekö peli pyörimään. Ole hyvä, Maria. Yes, here we go. Jes, vähän jännittävää. No on kyllä, mutta ihan turha jännittävää. Mobiililaitteella alkaa tapahtua. Vielä ei tapahdu yhtään mitään. No niin. Nyt kaikilla siis on tuolla ruudullaan oma kuva, ja sen takia tässä nyt kaikki keskittyneesti piirtää tämä. Ennakkokamppailussa katkeruutta suuriten aiheuttanut asia on, että Jenni Pitkolla arkkitehtinä tässä selkeä etulyöntiasema. Joo, ei me aiotaan vastata tähän haasteeseen. Joo, no mulla on
tosi hitaat hoksottimet, että siinä mielessä saatte muut on fiksumpia, niin sillä sitten kompensoi sitä. Mutta tässä ei myöskään voi kumittaa millään tavalla, eihän. Ei voi. Ei. Tämä on kaikkein stressaava juttu tässä, että ei ole varaa virheisiin. Joo, tämä on. Mikä on tietysti niin kuin, ei kauhean niin kuin erilaista vaikkapa tietyistä niin kuin muista päätöksistä. Jokainen viiva ratkaisee, minkä piirtää. Kyllä, kyllä. Esimerkiksi kuntavaaleissa äänestetään. Niin totta. Ja sitten kun siellä ensimmäinen saa valmiiksi, niin sitten siellä Jenni oli ensimmäinen. Onko Jenni sulla minkäänlaista pelihistoriaa itsellä? No on mulla varmaan vähän samankaltainen, mitä näillä muillakin 80-luvun lahjoilla maailmalle mun pelikavereilla tässä, että lapsena pelattiin aika paljon Nintendoa. Itse asiassa muistan, kun ne ostettiin, mulla oli siinä vaiheessa vasta isoveli ja isosisko, myöhemmin myös pikkusisko, mutta silloin meitä oli vielä 3 ja me yhdessä ostettiin Nintendo, mikä se nyt olikaan se Nintendo. 8-bittinen todennäköisesti. 8-bittinen, joo, se varmaan joo. Mun veli laittoi siihen 500 markkaa ja sisko 400 markkaa ja mulle riitti nuorempana 50 markkaa. Muistan sen, kun ensimmäinen oma hankintani oli se Nintendo ja sitä sitten pelattiin vuorotelleen. Ja kautuuko samat suhteessa peliä? Se meni vähän, sitä ei niinku jyvitä. Onko Marjalla valmisti? Klikkaa rediksi vielä. Selkeästi totta kai, kun olin 5-4 vuotta muita nuorempia, niin mun peliaika yleensä kesti paljon vähemmän, kun ne pelit oli mulle niin vaikeita. Mutta nautin siitä, kun sehän oli parasta silloin lapsena, että saan katella. Sai olla seuraava. Nyt on ihan tosi häiritsevän näköinen. Ja nyt siis katsojille tiedoksi, että tässä vaiheessa nyt tämä on nyt meidän, kukas tämän piirsi tämän teoksen? Oliko tämä? Itse asiassa väreistä sen tietää. Mutta tästä pitää nyt arvata muiden englannin kielellä, että mitä tässä mahdollisesti tapahtuu tai mitä tämä edustaa. Ja sitten arvioidaan, että kellä on parhaita vastauksia. Mä sanon vaan, että tämä on hirveän hieno kuva. Joo, jotainhan siinä ollaan tekemässä. Kyllä. Onko ne kadonneet äänet sieltä puoluekokouksesta silloin joskus aikana? Vai jenkkivaaleissa? Epäilyttämättä aivoon. Joo. Aika varma. En tiedä, olenko. Tai olen varma, mutta en tiedä, onko oikeassa. Sehän riittää. Kyllä. Kun tulee tiettyä ikää miespoliitikkoilla, niin ei tarvitse olla oikeassa, mutta voi olla varma mielipiteestä. Kyllä se tästä vielä nauru. Oliko nyt siis niin, että Marian oli tämä such wow -vastaus? Marian tekemä. Joo. Erinomainen harhautus. Joo, tämä aihe oli tosiaan how Mount Blue is made. Kyllä. No niin, niinhän se oli. Kaikki nyt se sai selityksen tuo kuva. Kyllä. Aikamoinen. Siis nyt kun sanoit, niin olisi tietysti ihan helposti arvannut. Nyt on taas jotain kuntavaa liittyvää. Mikähän tämä on? Vaalimainoksia, kato. Niin, totta. Silloin kun ne tulee katukuvaa ensimmäistä kertaa, ne ihmisten naamat, ja siellähän käydään aina katselemassa. Niin, ja sitten ne on tämmösiä viivoja kuitenkin, ne ihmisten naamat. No, ei anneta sen haitaa. Oletko pelannut tätä peliä ennen? Mä oon pelannut mun lasten kanssa ja parin kaverin muutamia kertaa. Ja kerran tälleen korona-aika, meillä oli tosi monta pelaajaa, että oli ihan hauskaa. Etänä. Internal struggle on kyllä. Siinä on ymmärrän. No niin, tää oli. Okei, who picked one? Oi, hups, paino väärä. Velin harhautukseen meni. Niin menti. Tää Jaakon homma ei ollut oikee.
Okei, mä tietysti. Harhautti on minä mennyt. Kukaan ei tiennyt. Todellinen aihe oli. Kukaan ei tiennyt. Nyt mä kyllä Jenni ymmärrän, mitä se haittuu. Se on tommosia selkeästi tylsis niitä kulmia noilla hahmoilla. Kyllä. Kyllä. Niin. Muut vihjeet oli nyt niin hyviä. Joo. Oi vitsi. Ei riitä piirustusta jo tässä pelissä. En tiedä, oliko niitä tuossa äskeisessä ihan, mutta... Tämä on tällaista pallottelua. Ideoiden pallottelua. Vihreiden ideoiden pallottelua. Siinä on ainakin kaksi vihreää 5 miljoonasta eri sävystä. Tuli toinen aika sininen. Totta. Aika sinivihreä, mutta niin. Jänne homma. Mut kyllähän tässä tietää nämä ihmisten värit. Ja sit tässä alkaa oppia piirustusjäljen. Totta. No sitä ei vielä, mutta tää väri kyllä oli. Ja kun Maria vastasi, niin pakko kysyä nopeasti. Sulla, montako NES-peliä sä omistat? Montako sulla on kokoelmassa? No mulla on myös japanilaisia ja jenkkiversio NES-pelejä, että en yhtään osaa yhteensä sanoa paljon niitä, mutta onhan niitä kertynyt yhteensä, kun on Nessiä, sitten on Nessiä, sitten on 64, sitten on, sanokaa nyt siitä seuraava, mä aina unohdan, koska mä en ole pelannut sitä juurikaan, mutta se on vaan keräilyversio. Niin se on, mikä se nyt oli se, GameCube? GameCube, joo, se, joo. Se ja sitten on Wii. Ja mä oon saanut lähinnä näitä niinku kavereilta ja sukulaisilta, ne on halunnut vaihtaa seuraavaan, niin sitten mä oon saanut vanhoja käytettyjä ja joitain sitten ostellut. Ja taas kävi huono. Siis mitä, ees kukaan tiennyt? Extreme Tennis. Nyt sun pitää Jaakko vähän avata tuota Extreme Tennis, mitä tuossa tapahtuu. Onhan sieltä paljon palloja Extreme. Okei. Okay. Onko tää se unvaaleja edeltävä yö? Niin. Tai vaalivalvojaiset. Niin se kyllä. Joo. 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 Tää on nyt tiukkaa harkintaa tää aihe. Arvaatko valinta? Mä en siis ihan oikeesti ole näin huono piirtämään, mutta kun tällä sormella yrität tohon näytölle jotain tuhertaa, niin sit vaan tulee tällaista. Kyllähän tosta tunne välittyy, eihän siitä. Niin, niin, jos se edes. And here are your choices. Oh. Okei. Okay. Kuten sanottu, tunne välittyy. Hipster meets ants. Täs... Let's see what people picked. Okei, siellä on aika hyvin äänestää myös yleisössä. No siis, tiesitte. No niin. Joo, toi oli selkeä. Se oli hyvin kuvallistettu siis. Ja tässä vaiheessa Maria selkeässä johdossa. Oi. Kyllä. Ja nyt taas piirellään. Samalla aikaa kun piirellään, niin mä teen syventäviä kysymyksiä Velin pelihistoriasta. Sulla, sä oot itse, samalla kun piirrät, niin mitäs kaikkea sä oot pelaillut elämässä aikana? No, se pitää aloittaa siitä, että mulla on semmonen hyvin pelipositiivinen äiti ja korttipelejä pelattiin jo lapsena äidin ja hänen sisarustensakin opastamana. Mutta sit kun olin alakoulun jäässä, niin aikani ruinaamisen jälkeen ja kaverilla pelailun jälkeen, niin sain Atari ST:n tietokonepelinen kotitietokoneena, niin ja sillä sitten nuoruus, sillä se alkoi. Ja 64 pelasin toisen kaverin luona ennen tämän klassikko Atarin saamista. Kaikenlaista sitten pelattiin Dungeon Masteria ja lapsena oli niin pelottavaa, että kaverin kanssa piti yhdessä pelata, että uskossa. Onko se jäljellä vielä? Ei, kyllä se kone on sitten luovuttu. Varrella, täytyy sanoa. Miten Mikkelis hommattiin pelejä silloin back in the day? Oliko se sitä, mitä voin kuvitella? Okei. Okay. Siis yhdessä kirjakaupassa oli semmoinen meininki. Sitten aikana oli se videovuokraamoista sai sellaisen salkun lainaan. Samalla saattoi niin vuokrata sen koko Nintendon ja pelejä. Ja se oli ihan huikeeta, kun niitä oli siellä niinku rivitolkulla samalla tavalla kuin niitä videokasvoja. Mulla on sellainen salkku, sellainen nahkainen Nintendo-vuokrasalkku. Kyllä, omistan sellaisen. En kestä.
Eilen tuli myös joku uutinen siitä, kuinka joku, oliko se 500 000 eurolla, on jostain huutokaupasta ostettu joku Super Mario-peli alkuperäisessä paketissaan. Nyt pitää muistaa arvata. Aivan. No niin, keskitytään. Mutta se oli jännä siis 90-luvulla, kun pelejä vaan ilmaantui aina jostain. Muistan, kun meille ilmaantui Doom kotiin silloin 95. Ja sitten vaan niinku sana kiiri pitkin kyliä. Ja semmosia kylän lapsia, jotka ei tosiaankaan nähnyt niinku kauheasti, niin sitten niitä tuli niinku soittelemaan meidän ovikelloa, koska oli tavallaan, se oli niin suuri kulttuurinen kokemus, että se Doom oli nyt vaan jossain. Mä muistan sen kyllä niinku jotenkin, ja olihan se vaikuttava. No se tosi sosiaalista se tietokoneet pelaaminen. Aina pääasiassa pelasin jonkun kaverin kanssa samassa tilassa. Ja nyt tuolla yleisöhän pystyy äänestämään näitä parhaita vastauksia. Jos joku muuten ei tiedä vielä, niin tuo yläkulmassa oleva koodi, niin jackbox.tv, niin jos sen koodin laittaa omaan älylaitteeseen, niin pääsee äänestämään esimerkiksi se, mikä tää oli Greeting for Mammy, oli niin erinomainen vastaus. Se asetsee kaikki pisteet maailmassa. Juha Mieto hengessä. Kyllä. Pasta, salat, and the snake. Kyllä. Kuten selvästi näkyy. Nämä on tosi jotenkin loogisia nämä kuva-ideat, mitä täältä tulee. Ai että, siellä mentiin. Yes. Sulla on tämä tasoittava kierros siinä lopussa. Se on hyvä iskun paikka. Oho, no niin. Tämä vähän niin kuin Pac-Manin. Miten muuten Marja, sä tyyliin 5 sekunnissa piirsit sun kuvasi tällä kierroksella, oliko se niin nopea? Sä vain niinku... Niin vai lipeskö? Niin. No, katsellaan. Vai onko siellä joku avustaja piirtämässä? No nyt kerrankin ei ole. Avustaja-armeija ei ole täällä. Mä en oo kuullut Heikistä missään chatissa moneen minuuttiin, se painaa menemään siellä. Mä en nyt mä en keksi mitään tähän. Okei. No niin. Toi on ovella taktiikka laittaa tuollaista. No niin, Joo. Joo. And here are your picks. No kaksi on vähän niinku samanlaista asiaa. Sieltä se ihan onnistunut Heckler. Kyllä. Näytti Hecklerille. Tulokset ratkaisee. Veli sai yleisöltä tästä eniten pisteitä tästä kyseisestä kysymyksestä. Hyvä Veli. Hyvä Veli. Okay. Nyt vaikea kuitella, kuka tämän on tehnyt. Kuka tämän on piirtänyt? Tämä näyttää jotenkin silleen tosi modernistiselta ja minimalistiselta ja esittää jotakin tekotaiteelliselta ja kaikkea sellaista. Kyllä. Tulee mieleen Salaiset kansiot -sarjasta ne luomet, mitä siinä oli kidnapatuilla. Totta. Se oli kyllä kuumottava sarja, pakko sanoa, että mä olin jotenkin ehkä aika pieni silloin, kun se alkoi tulla joskus kokeina. Se vei kyllä yöunia vähän. Ai jää, miten tähän haikeeta saa vastaan. Nyt tosi yksi on vähän pelottava. Joo, tuossa on tulkittu tunnelmaa vähän eri tavoin. Kyllä. No, suomalaisia pussipysäköitä avaruus. Se oli hyvä tulkinta Jaakolta, harhautti meitä monta. Tällään korona-ajan maintain the distance. Ja vähän aerosolitartunta. Jotain. No niin. Jaakko löysi oikea vastaan. Jaakko ties. Ja sitten Jaakko otti kaulan, joo. Tämä saattaa olla viimeinen. Oho. En ole ihan varma, mutta mun laskujen mukaan tämä voi löytyä. Se on kyllä upea. On.
Vähän tämmöinen surullinen kyllä tähän loppuun, että olisiko kyllä vielä voi kaivaa joku vähän. Jos vielä heräisi siitä ton työn ansiosta. Oh. Joo, tässä kyllä vähän sentään niin kuin kilpailuvietti kohoaa. Näistä mä... Mikä se oli, Jaakko, kun sä kerroit, että sä olitte niin, vähän Mario Karttia pelaillut leikkimielisesti? Oli uusi Nintendo Switch, ja joo. No arvataas nää ensin. Mm. Oi. Ei, tähän mut näin. Niin, oli muuan perhe käymässä, ja sitten piti vähän pelata Mario Karttia, ja sitten toisen perheen isän kanssa pelaamaan sitä, mutta sitten lapset kas kummaa, kun kannustaa kummatkin omia isiään, niin no, sitten kyllä voitto oli tärkeä. En kestä, mitä siellä oli. Mitä? Jaakko vei kisan, mutta nyt tullaan tärkeimpään kategoriaan, että kenen vastaukset on tykätty eniten yleisön puolesta, ja se vei veli. No niin, veli. Mutta onko tämä nyt sitten niinku oikea voitto tuli sieltä? No se on, te voitte päättää. Leikisti ja ne muut. Ei pärjätty. Jaakko veti kisaan kotiin, mutta ei ollut kuulkaa kuin 120 pistettä eroa. Aika vähän. Heille taas Maria. Olisiko revanssin paikka? No, voisi olla. Olisiko se kyllä nyt nälkä kasva tässä? Kyllä. Ja aikaa on. Saako sä Maria? Lähdetään nyt takamatkalta haastamaan. Same players. Joo. Yeah. Let's go. Let's go again. Ja nyt jos on linjalla ihmisiä, jotka haluaa osallistua äänestämiseen, niin jackbox.tv näkyy tuolla yläkulmassa osoite ja tuo koodi tuolla MV2VB, niin saatte osallistua äänestämiseen ja veli vei edellisen yleisöäänestysrundin. Jaakolle vielä, sulla on paljon lautapelejä näkyy siellä sun kirjahyllyn päällä, ootko sä innokas lautapelaaja myös? Joo, meillä on tällainen niin kuin tässä nyt on kuumottavaa, mä palaan kohta. Ei pysty yhtä aikaa. Monia jo. Niin, mutta meillä on siis ollut tämmönen muodikas koronakupla, koska on haluttu pitää. Meillä on muutamia semmosia, niin kuin, tai muutamia, tarkalleen ottaen niin kuin ihan pari luotettua ystävää, jotka asuu itsekseen. Ja sitten he tulee tänne aina niin kuin sit viikonloppuisin pelaamaan, kun meillä on isompi kämppä, mutta toisaalta sitten pitää lapsen ehdoilla mennä muuten, niin on tullut pelattua lautapelejä, mutta on tullut pelattua ihan niin kuin älyttömästi korttia niin kuin viimeisen vuoden aikana. Et meillä on niin kuin sellainen eräs peli, mitä kutsutaan pipanaksi tai lupaukseksi, ja sitten me ollaan pelattu niin kuin kuitenkin kymmeniä kertoja, ja siinä on niin kuin alkanut muodostua semmoinen niin kuin oma kulttuurinsa ja kiusaamiskulttuurinsa ja kaikki tavallaan ne hyvät muodot, mitä peliin kuuluu. Että jos me pelataan tätäkin joka viikko, niin varmaan meillekin syntyisi semmoinen ilkeämielinen, mutta kannustava kulttuuri. No nyt on aurinkovoimaa ja mitään liian kierrätyskulttuuria kuvassa. Niin, olisi tämä joku vihje? Oli. Oli varmaan. Se on muuten oikeasti karu. Nyt kun mainitsit, Jaakko, ton myös kiusaamiskulttuuri niin kuin osana pelimaailmaa, niin tästähän on paljon puhuttu tästä pelimaailman sukupuolittuneisuudesta myös, että itse asiassa tosi paljon pelejä pelaa naiset tai muut kuin miehet, ja sitten jotenkin se sellainen misogynia ja viha naisia ja muita sukupuolia kohtaan on aika kovaa siellä maailmassa. Joo, ja siis sielläkin tietenkin pitää olla ne tilat, mitkä on niin kuin turvallisia, eli on joudutaan niin kuin erikseen luomaan, että siihen liittyy varmaan niinku... Recycling in the sun. Sen takaa. Siihen liittyy varmaan kuitenkin kaikki niinku tavallaan tämmöset. Et kun tuohon peleihin tavallaan liittyy semmonen jotenkin... Tai miksi maailma on niin toksinen välillä, niin en tiedä. Mutta onneksi puhutaan aika paljon, tai se tiedostetaan. Kyllä. Ja kyllä se uusi sukupolvi varmaan niinku tasapainostaa sitä tilannetta. Pelaaminen on tosiaan tosi yleinen harrastus, mutta jos nuorten keskuudessa katsoisi sukupuolia, niin se on varmaan aika erilainen kuin sille 20 vuotta sitten. Niin mulla on jäänyt mieleen, että eikö sä vielä joskus puhunut niin kuin jostain laneista tai jostain, mitä oli ollut teillä, että mitenkä niin kuin tavallaan tukevaa tai sellaista tiedostun ei-toksista se meininki on?
Kyllä, kyllä. Voin todistaa, että olen nähnyt kunnut nuorten keskustelua, joka on ollut hyvin eto. Kyllä. Veli jatkaa yleisön suosikkilinjalla tuolla omilla vastauksillaan. Ja siis... No, nyt on korona. Käytä maskia. Please. Mutta mikä toi on toi tää, että onko se niinku näin vai onko se niinku silleen tervehdys näin? Niin sehän, ihmiset käyttää sekaisin. Niin käyttää, sehän on semmoinen läpy, mutta aina kun joku tekee jollakin palveluksen, niin laittaa ton läpy homman. Jep. Kun ne niinku kiittää sille. Jep. Mutta Mut piti vielä sit sanoa, että tavallaan niinku tämmönen tietty ei-toksisuus on kuulunut siis musta aina niinku tähän niinku peli, tai siis niinku joissakin piireissä ainakin tähän pelikulttuuriin. Koska esimerkiksi kun itse olin 90-luvulla tietokoneleireillä, niin siellä itse asiassa oli, koska se oli silloin vielä harvinainen juttu, ei pelaaminen ja tietokoneilu, niin oli hyvinkin salliva ilmapiiri tavallaan ja semmoinen niin kuin kannustava, koska ihmiset ehkä löysi toisensa sitten siellä. Mä yritän hämätä teitä jatkuvaa niin, puheella. Niin, kun sä puhelet ihan... Siis tosi hyviä harhautuksia, koska kaikki menee ristiin. Nyt meni niin kuin kaikki neljä pelaajaa. Joo, siis... Kyllä. Voi. Mut kumpi se nyt on? Mitä? Kerro tää emoji, onko se näin, niinku, onko se silleen kiitos vai terve vai no, onko se niinku läpi? Mun mielestä se on semmonen niinku pyytävä, että kiitos voisitko tehdä näin. Kun jotkut sanoo, että se on niinku tällainen läpy, kaksi ihmistä, niinku high five. Joo, niin joo. Jenilla on pahat noi vihjeaiheet. Okei, tää on jännä. Se paineiden kasaaminen ennen peliä, niin aivan turhaa, se on aivan vaikeaa. Tää on vihjeitä. Mikä on, Maria, sulle se sun Nessi-pelikokoelman kruununjalokivi? Mikä on se semmoinen kovin juttu siellä? Sulle tärkein ehkä? Hetki. Se tää oli helppo, mä laitan jo aikuja. Niin, suosikkipelejä on kyllä monta, mutta siis varmaan noin. Mä en ehtinyt kirjoittaa. Noin. Donkey Kongit on ollut aina jotenkin musta silleen, ne on ollut hauskoja, kun niissä on niin paljon ratkottavaa, erilaisia juttuja. Varmaan nimenomaan Super Nintendo on Donkey Kongit, eikö? Joo, kyllä. Kyllä. Mulla oli lapsena sellainen elektroniikka, niin käsin, niin Donkey Kong on todella paljon. Siitä on jopa leffa tehty siitä, King of Kongs tai joku tällainen leffa tehty siitä. Löytyy. Joka oli se maailmanmestari pelaamaan sitä autotallikokosta Donkey Kong. Ja eikö se osoittautunut huijariksi? Eikö siinä joku semmoinen twisti ollut siinä jutussa? Siinä oli joku, että joo, jotain tällaista jännää. Nyt on pientä brändiä. Mites muuten, sataako Helsingissä? Täällä on ollut ihan kamala keli koko päivän. On aika myrskyä kyllä, joo. Yritän taas kerran harhauttaa. Niin. On ilmoja pidellyt. Kohta aletaan puhun kehysriihestä. Niin. Harhauta. Here are your choices. Ai. Ai. Niin vaan. Let's see what people picked. Hyvä harhautus. Taas kerran Jaakko, mä pyydän sua avaamaan tää kuvaa vähän. No en minä. Oli juttu kesken. Mut
aika vaikea tavallaan niin kuin sinänsä toi niin kuin ilmaus. No on. Monet näistä on. Mikä tahansa olisi voinut olla päälle potos. Mä kysyn myös Jenniltä. Muistatko sä, Jenni, kun sä viittasit niihin aikoihin, kun se Nessi tuli, niin mitä pelejä? Oliko se Mario vai mitä siellä silloin pelailtiin? Mariota ja sitten sellaista jotakin lintua ammuttiin alas. Duck Huntia. Duck Hunt, sitä. Ja sitten ehkä joku lumilautailupeli. Joo, mikähän se oli. Mutta joo, ne on jo nyt tämmöisiä klassikkoja. Suomessa kovasti suosittuja pelejä on ollut kaikki. Katsotaan, kuka ensimmäisenä valmistuu, niin mä sen jonkun peli, syventävän pelikysymyksen. Mutta mä en halua häiritä ketään tässä vaiheessa, kun tää on vakavaa touhua. Tää on vakavaa touhua. Tässä myös kilpailla itsensä kanssa. Mä kyllä pilaan sitä tätä lisää piirtämään. Huikea hyvä. Olipas se tasainen maaliviiva. Tasa kärsii ja hävet. Jaakko, sä puhuttiin nopeasti tosiaan, ennen kuin aloitettiin, niin puhuttiin noista ikäraja-asioista. Kavihan tässä hiljattain linjassa. Ootko perehtynyt tähän keskusteluun? Hiljattain on kovasti puhuttu pelikasvatuksesta ja ikärajoista. Joo, jonkun verran. Tai siis sitähän on puhuttu musta niin kuin tästä aina, niin kuin pelit on tavallaan ollut. Mutta nykyään musta sitä niin kuin puhutaan aika niin kuin silleen, ehkä valistuneemmin. Mutta täytyy sanoa, että lähinnä mä oon niinku seurannut tätä meidän niinku Tampereen yliopiston fiksujen tutkijoiden ja tavallaan sitä, että se kauhistelevuus musta on vähän vähentynyt. Joo. Ja sitten toisaalta tää niinku tämmönen niinku jotenkin, että asiat otetaan vakavammin, koska tavallaan tiedetään, että pereissä voi olla synkkiä juttuja, niin musta jotenkin tässä ollaan tultu semmoiseen maturiteettiin, että tää niinku otetaan aikuisten tai niinku vakavana kulttuuri. Miten mieltä sä ite oot? Ja siis ehdottomasti. Ja se yleisin ongelma on se, että noi rinnastetaan vaikkapa joku GTA Vitoneja ja Fortnite, että pelejä, se on se yleisin virhe, mitä tehdään. Että onhan pelejä niin tosi monenlaisia. Noi. Linda. Tuolla on siis yksi pääsiäis noitakin tuolla taustalla. Jennin harhautus. Mitä muut näitä ääniä, Jenni, mitä tästä pelistä? Joo, röyhtäyksiä ja kaikkea. Oho, Jenni, se ei ollut Jaakko. Pelasti minun. Eka kerta, kun mä sain isoimmat pisteet. Cleaning kaka. Ja veli johtoon. Tampenen hitaasti. Tämä on se kuuluisa maalaus siitä. Korona-ajan avioliitto. Korona-ajan yleisöosasto. Ollaan aika... Peruspäivä politiikasta. Aina niin totta, onks tää jotenkin tämmönen niinku valmistautumista kehysriiheen jotenkin? Vai perustuslakivaliokunnan näkemys liikkumisrajoituksesta. Niin totta. Tai VTV:n tykypäivä. Ei kenen pana lähetä nappulaa, kauhean viire. Jaako, niin kuin tämmönen Esa Tikkan tyyppinen jatkuva kunsoittaminen äidin. Sehän viistiin käy silleen, että jos ei ehdi kirjoittaa, niin sitten ne sitten se vetää semmoisen random. Joo, kyllä. Minne Jaakko keräs taas piste. Kyllä, tää oli helppo piirtää. Helppo. Please be unhappy with me. Se oli musta kauni. Please be unhappy with me. Oli jotenkin runollinen ilmaus. Next up. Tää nyt varmasti maa- ja metsätalousvaliokunnan Jenni itse hoitaa. Juu, katoin, että onko tai niinku
Mikä eläin toi on? Että onko se kultasakaali? En mä tiedä, vai... Kultasakaali vai hevonen vai... Niin kuin jotenkin suden ja hevosen sekoitus. Vähän vain, joo. Mä tiedän, mutta mä en voi... Tai arvasin, mutta en voi kertoa, kun se on liian... Sitten kaikki tietäisi. Okei, here are your choices. Eläin on tunnettu. Paitsi purry on myös jonkinlainen eläin. Yleiseläin. And here are your picks. Ja velin harhautukseen meni Jenni ja Jaakko. Se oli hyvä. Se oli hyvä. No, tyytyväinen. Mä väitän, että kukaan ei tiedä tätä. Ei. Yes, veli meni. Voi ei. Siis Forrestmaker. Niin? No miten olisit itse tiedä? Jännä. Nyt vuorostaa Marjalle kysymys, mitä, onko noi niinku, mitä noi on tossa sen... Niinku... No kun niistä piti tulla muttereita ja ruuveja ja mekaniikkaa ja kaikkea. Ja sit sen piti olla niinku mekaninen hevonen, mutta ei se nyt mennyt yhtään sinne. Enter your titles now. Noni. Okei. Okay. 0%, mutta... Tää on kyllä nyt arkkitehdin käsialaa. On taas, joo. Hän näkyy. Luudot pois. Marja esitti ennen striimiä haasteen, että saako sidottua jotenkin kuntavaaliteemaa näihin kaikkiin, niin mä halusin kuulla, että pystyykö joku virittämään tästä kuntavaaliteemaa. Tämä joo, oli tosi hyvä ajatus. Tosi hyvä ajatus. No, niin, toi 0%. Tähän on niinku ruoka-aihe. Totta kai kunnissa tehdään valtavasti kyllä, julkisia hankintoja niin liittyen ruokaan. Mutta onko toi niinku avokado vai kananmuna? Se varmaan riippuu niinku sukupolvesta, että kumpana sen tulkitsee. Adobe avokado. Totta. Ja mulla kävi taas niin, että yritin editoida tekstiä. Aina vaan, nyt mä paljastin täällä mun höpötyksellä taas, että mikä toi oikeesti on. Select an answer. Come on. And here are your choices. Yeah. Yeah. Joo, tässä pelissähän on se mahdollisuus, että joku voi puoli... Se oli avokado. Lipsauttaa. Yes. Ai. Ja sitten veli voittaa tämänkin vielä. Jaa. Wow. Onneksi olkoon vaan kaikille. Vähän Oomelia on ollut. Tää meni vähän tää Oomeliksi tää voittaminen. No niin. Nothing new. Arkat sortaa joka perjantai. Siis kattokaa nyt tota pelien tekijälistaakin. Niin siellä... Okei, no oli siellä jotakin, noin puolet, että oli itsestä naisia, mutta joo. Mä en kyllä niinku, okei, toisaalta mä en voisi enää tästä voida kuin petrata tämän jälkeen, mutta tota... Voidaan mä hetki vielä yrittää, mutta... Vähän olen huono häviäjä tässä nyt. Aitatko nyt vielä? No niin. Hyvä, vielä. Yes, please. Already sent out your new titles. Vieläkö yksi rundi? Joo. Täällä on kuva-aihe jo. Tarjoa. Mahtavaa. Tää on niin vaikea. Musta tuntuu, että Jenni on nyt tän rundin suosikki, koska selkeästi nousujohteisesti. Se käynnistyi vähän niinku hitaasti, mutta nyt se niinku, nyt mulla on, mä luotan Jenniin tällä rundilla. Mä ymmärrän, miten mä voin voittaa äsken kuin kaksi kertaa. Tota hinkkiä siis. Apua, nyt mä tajusin, että mä ymmärsin tän väärin ja mä oon piirtänyt ihan väärän asian. Voiko tätä? Ei pysty pyyhkimään kyllä. Sun pitää nyt vain omistaa tämä tilanne. Jaakko oli nopee. Joo, oli niin helppoa.
No mut Jaakko, kerro nyt, sitten kun susta tulee Tampereen pormestari, mitä sä teet ihan ensimmäisenä? Sen jälkeen, kun sä oot juonut kaljaa ensimmäisen illan. Tätä kysyttiin jossain, mut silloin niinku tyyliin... Mut kaikkea riippuu koronatilanteesta, mut ehkäpä saatan ottaa semmosen niinku... ihan pienen niinku, voiton rundin ratikalla. Ja sitten me aletaan tekemään pormestariohjelmaa. Sillä siis. Siinä tulee vielä kiire. Milloin ratika lähtee liikkeelle? Tuossa se kulkee, mutta siis me ollaan nyt kaupallisen koeliikenteen piti lähteä huhtikuun alussa. Ja näin, mutta sitä nyt jouduttiin sitten sitä kaupallista koeliikennettä, niin kuin, että tavallaan että ihmiset olisivat saaneet tulla ratikan kyytiin, mutta ei mitään. Ja toki erityisjärjestelyä varmasti, en ainakaan kuullut, että niitä vielä olisi siirretty, mutta ei tämä kyllä hauskaa tuollaista sillekään projekteille. Ei ole. Ratika tavallaan on se, että se sentään näkyy tuossa niin kuin silleen, mutta kun sit haluaisi päästä kyytiin, niin sitten se on vähän silleen. Mutta mä luotan, että sitten elokuussa meillä on varsinaista avajaista, niin kyllä se siinä. Ai, hyvä huijaus. Hyvä huijaus. Joo, älkää kysykö. Joo. Hän oli eri asia kuin Fireplace, mutta se syytti minun aivossani. Ja Dad Eggs on niinku suutari, mutta... On. Okei. Okay. Mutta se on kieltä, ymmärrän. No velillä. Mitä? Mut nyt hei, mulla on tippunut kyyvistä, että saatte nyt pelata hetkeen. Hei, mulla myös. Mulla myös. Tästä tuli äsken myös tiimin toteutuksen kanssa pieniä teknisiä haasteita, se saattaa liittyä siihen. Jos kaikki, putesko kaikki? Ehkä voidaan vaan lopetella sitten, jos tää kaatuu. Joo, tää saattoi kaatua. Tää peli on täytyy sanoa, että on tarpeeksi ehkä peliä nyt tähän väliin. Mut saaks mä kertoa, mikä toi olisi ollut? Joo. Toi olisi ollut Wiltshire Werewolf. Tietysti. Minkä näkee kyllä. Kyllä näkee. Siellä se on. Joo. No. Olemmeko vielä linjoilla? Voimme toivottaa ihmisille hyvää illan jatkoa. No. Hyvä. Hei, tää nyt siis kaatui tämä peli, mutta olipa hauskaa ihmiset hetki istua ja tehdä jotain ihan muuta kuin sitä, mitä tehdään niin kuin yötä päivää. Kiitos kaikille kivasta pelihetkestä. Kiitos, kun olitte mukana seuraamassa ja äänestämässä kaikkia muita paitsi mua. Mutta Ei ole katkeraa. Tämähän tarkoittaa, että pitää ottaa joskus vielä uudestaankin, että Maria pääsee revanssia tekemään. Mutta tasa-asia oli kisat. Ensimmäisessä oli alle 200 pistettä eroa. Kiitoksia kaikille varmaan striimiä seuraajille. Tämä oli mun mielestä ainakin erittäin mukavaa. Oli. Siivillä. Kiitos hei teille ja tsemppiä sinne Helsingin päähän täältä maakunnista. Voimia, koitoksia. Muistakaa meitä. Tampereen pitää varmaan Jaakon aina voiton kunniaksi perustaa liputuspäivä tai jotain muuta. Niin siitä oli puhetta. Niin, lähdetään sitä ministeriön ehdotus meille. Näitä ehdotuksia tulee muutamia, niin pohdiskellaan. Mä laitan tässä kohta kirjeen. Hyvä. Yes. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos. Hyvää viikonloppua. Kiitos Mikko. Moi. Viikonloppuja. Moi.